Mun nimi on Jeffrey, mä oon 23 ja mä oon Laitilasta. Mä opiskelen ja sitten mä pelaan jääkiekkoa. Sellaisen tyylinen nainen saa mut syttymään, kun on itsevarma ja luotettava. Ehdoton turn off naisessa olisi varmaan se, että siihen pystyisi luottaa ja sille olisi huumorintaju. Mussa parasta on varmaan mun huumorintaju ja semmoinen hauskuus ja sosiaalisuus. En mä osaa sanoa, että mulla olisi jotain huonoa puolia, että täytyy kysyä joltain muulta. Raha vai rakkaus? Rakkaus. Mä haaveilen elämästä jossain lämpimässä ja jonkun semmoisen kanssa, kenen kanssa mä haluan viettää sitä aikaa siellä. Mä pidän huolta mun ulkonäöstä aika paljon, ehkä paljon enemmän mitä mun kaverit esimerkiksi. Et välillä siitä saa vähän kuittiikin, mutta ei silloin mitään väliä. Mä seuraan tosi paljon sitä, mitä maailmalla tapahtuu, että mä oon tosi kiinnostunut. Varsinkin nytte, ehkä vähän negatiivisessa valossa noit joutuu seuraamaan, mutta mä oon tosi kiinnostunut siitä, mitä tapahtuu.